Täältä pitäisi löytyä meidän seuraava rohkea näyttöjen antaja. Onko valmis siellä? Joo. Alright, sit mennään. Otetaan tosta vielä yksi take. Ota. En mä tiedä, tuleeko siitä yhtään sen pari. No niin, Jantta! Ei, älä vaan sano! Tää on Jantta sun näyttöpaikka. Niin mä vähän ajattelin. No niin, loistavaa. Sähän oot siis Hockey Nightin selostajia. Mitä mä oon seurannut sua lähetyksissä, niin sulla on kykyä ja rohkeutta ottaa tää haaste vastaan. Se on vähän erilainen homma kuitenkin kuin tää. Ihan tosi. No mut jännittääks vähän ehkä? No sanotaan näin, että nyt alkoi just jännittää vähän, kun yleensä muutenkin nämä tämmöiset kuvaustilanteet on vähän outoja. Niinkö? Ei uskoisi. Nyt alkoi. Oh, no okei, okay, mutta sä oot valmis tähän haasteeseen. Onko vaihtoehto? Ei. Okei, okay. Hei, mennään asiaan. Mä annan sulle tän läppärin. Mä jätän sut tänne yksin sen kanssa. Ja sä tuut näkeen täältä läppäriltä tunnettujen, kuuluisten kiekkomiesten puheita ja heitä antamassa haastatteluja. Ja sä tiedät, miten tää homma menee. Mä oon nähnyt. Joo, eli sun tehtävä on jatkaa näitä puheita, tietenkin mahdollisimman hyvin imitoimalla, samalla aksentilla ja samalla äänellä. Ja koska sä kuulut kärkikaartiin, sä olet ammattimies, mä oon kuullut, että sä oot tosi hyvä imitoimaan. Sitten on niin kauan aikaa, että terveisiä Jarkko Tammiselle, en oo. Mä odotan innolla tätä sun suoritusta. Niin panokset kovenee siis ja mä lyön täältä sekuntikellon sulle käyntiin. Jaha. Ootko sä valmis? En oo, mutta teen silti. Loistavaa sen. Mun on parempi, pakko olla parempi kuin jääskä. Huppa, lyödään kello käyntiin nyt. Kiitos. IFK ei voi koskaan lähteä kauteen ilman menestys riittävän kovia haasteellisia menestystavoitteita. Edelleenkin me juostaan niiden perässä vielä. Ja ei ole poukkoiltu missään vaiheessa. Me tiedettiin, että tästä kaudesta tulee vaikea. Ja sen verran ollaan poukkoiltu koko ajan, että mä olen ihmetellyt, että missä Jere on. Ja mä olen sanonut kopis kaikille ja hallitukselle, että jos Jere tulee, niin Jere pelaa. Jos Jere ei näy, niin Jere on kipeänä. Mut muuten me ei olla IFK:ssa poukkoiltu ollenkaan. Ja mä olen sen sanonut myös. Mä olen mä olen eristänyt sormea ja sanonut, että me pelataan brändin mukaista IFK-kiekkoa. Ja me ei oteta taka-askelia. Siitä mä voin pistää kaiken. Katkes ajatus. Aika paha, Matikaisen pena. Ja ojenkin kuin Matikaisen pena. Pelaa himas taskupiljardiin, laulo liivinkin, soi väräppää. Joo, se oli semmonen. Tässä ei voi onnistua. Harjoitellaan nyt vähän sen ja katsotaan mihinkä kuntoon päästään. Niin kun, että... Mä en tiedä. Pääsenkö mä mihinkään kuntoon, että voittamisen kulttuuri, tää on siis ihan mahdoton. Siis niinku... Tähän mä en pääse kiinni millään. En siis niinku millään. Täytyy varmaan mennä koulun penkille. Tähän mä en pysty. Sori. Sanon on nuorukas, mä sanon tänä aamuna jo yhden asian, yes, että muistakaa veljet, että mikään semmonen niin kuin sanotaan saavuttamisen arvoinen elämässä ei tule helpolla. Kerroin omia kokemuksia tuolta ihan uralta. Mikään saavuttamisen arvoinen ei tule helpolla. Se mitä mä oon oppinut tässä pelissä 42 kauden aikana, niin... Mä olen oppinut sen, että mä olen tehnyt todella paljon lajin nimeltään jääkiekko eteen. Veljet tietää kopissa 11 MM-kilpailut aikoinaan leijonapaidassa 217 maaottelua. Toiminut leijonakapteenina. Mä upotin Isvestia-turnauksessa aikoinaan Neuvostoliiton, mitä pidettiin mahdottomana tehtävänä. Pelasivat parhaalla ryhmällä silloin, pistettiin tuulimyllyt pyörimään. Mä olen Japanissa ollut Kokudo Keikudossa. Siellä emänät heittää hattua ilmaan ja katsoo, että Tommy, you're the king. Niin voin kertoa pikkusen tiedä lajista nimeltä jääkiekko. Mä voin tässä sportin logon edessä kertoa, että veljet pystyy pelaamaan ja toimittamaan
huomattavasti paremmalla tendenssillä, sykkeellä, frekvenssillä Tammisen 60 minuutin painetta. Se on saakelin haastava pelitapa pelata, mutta kun sä sisäistät sen, niin mä sanon, nämä veljet tekee itsestään voittajia. Ja tää on se faktinen totuus, mitä mä olen sanonut tässä koko ajan. Kaikki kurkkii tuolta niskan takaa koko ajan, ne tietää sen, että parempi olla tulemassa ovesta ulos, kun täällä puhutaan lajista nimeltä jääkiekko. Soita Miguelille, mennään Miguelin kanssa kerholle ja sen jälkeen pyydetään Ojasen Janne, Suden Timi, Lehtosen Ekku sinne ja totta kai Raipen ja Keski-Eessin Rystylätty ja pidetään hyvät päijäiset. No niin, ja se olisi kuule aika! Se on ihan älytön tehtävä. Niinkö? No mä tiesin, että tässähän ei ihan hirveästi semmoista ylimääräistä aikaa ja miettimistaukoa sulla no ollut. Ei, mutta no, siis tavallaan älyttömän hauskaa, mutta sitten taas niinku semmoinen, että ei mua selostamus jännitä näin paljon. Tää niinku, tässä joutuu kylämään itsensä kehiin ihan eri tavalla. Mutta hei, sä kaivoit ne imitointilahjat sieltä esiin aika taidokkaasti. No joo. Rupeatko imitoimaan? Ja mä luulen, että pidetään samalla lailla telakalla, mitä tähänkin asti. Mutta siis oli hauskaa, oli pitkästä aikaa kiva. Jani, antaa Alkio kiitos. Tää oli sun näyttöpaikka. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Oot edelleen ihana. Sä oot kans. Mä oon varma, tää oli loistava. Hei, mä jätän sut jatkaa päivän. Sulla oli jotkut profiilikuvaukset tässä. Tästä enää mitään. Heippa. Moi.